Ei nyrkkeilyä tällä tavalla harrasta. Ei. Pehmeästi pitää ottaa. Pehmeästi. Mennäs mä näytän. Tällä tavalla. Ei kannata ruveta riuhtamaan. Menee muuten yliyrittämisen puolelle. Oot sä nyt ihan varma tästä Jaatisesta? Anna sille mahdollisuus. Sillä on näyttöä jääkiekkovalmentajana. Ja sanoit, että ne on silloisia, jos me otettais se pois sieltä. Totuus on kuitenkin se, että Wahlström on yllättävän passiivinen. Hän vain perääntyy. Just näin! Pehmeästi. Pehmeästi. Napsis pari apia tuohon. Hyvä. Lähdetään kahville. Kunnollinen palautuminen näissä hommissa on tosi tärkeää. Hiljennä. Menee muuta hapoille. Loppumatka mennään kävelle. Top. Nyt riittää. Tää varo, ettei tuu hikiä. Mene yli kunta. Anna nyt pois. Hyvältä näyttää. Älä ollenkaan lähde mukaan ton kaverin riuhtamiseen. Se väsy. Jos mä nyt vedän tää erään ihan omalla tyylillä. Hei! Älä hetkyile, hei! Rauhallisesti! Muista, että perääntyminen on paras puolustus! Ei se kuule. Taktiikka ei pidä. Tää ei pääty hyvin. Se ei auta muuta kuin keskeyttää ottelu. Ja jos liikaa yrittää, niin tulee vaan turpaa ja paha mieli.